Hyvää päivää! Mun nimi on Susanna Arnau ja tänään me ollaan täällä Etelä-Haagassa tutustumassa tähän aivan ihastuttavaan kerrostalokaksioon. Neliöitä on 45 ja siihen on saatu mahdutettua tää iso oleskelutila, jonka yhteydessä on myös tilaa ruokailla. Sitten tässä on ikkunallinen remontoitu keittokomero, iso makuuhuone ja putkiremontin yhteydessä remontoitu kylpyhuone. Tervetuloa tutustumaan! Pidetty ja arvostettu alue ja tämä asunto menee varmasti nopeasti, joten jos se kiinnostaa, olethan pikaisesti yhteydessä. Myös jos voin olla avuksi nykyisen asuntosi myynnissä, autan mielelläni. Nähdään.